Eli moi taas kaikki. Moi! Eli nyt me tehdään tämmönen paperivene. Ja sitten me voidaan aloittaa. Eli tämmönen siitä kuuluisi tulla. Eli ensin otetaan tästä keskeltä kahtia. Näin. Ja sitten otetaan uudestaan. Tää on siis vain helpotukseksi tämä taitos, että tämä ei ole lopullinen. Sitten avataan ja laitetaan tämä tähän keskelle. Sitten varten me teemme siis tuon. Ja sitten toinen puoli samalla tavalla. Sitten vähän niin kuin paperihatussa, mutta ei aivan. Eli käännetään tämä näin. Ja sitten käännetään näin. Ja laitetaan nämä tällä tavalla. Sitten laitetaan tästä jo etukäteen näin. Tällä tavalla. Ja sitten tämä käännetään näiden päälle. Tällä tavalla. Oho, meni vähän huonosti toi taitos. Sitten käännetään tää tästä keskeltä. Näin. Ja sitten tämä käännetään tonne ylös. Tällä tavalla. Ja toinen puoli samalla tavalla. Eli tästä käännetään ylös. Näin. Sitten tulee hankalampi kohta, koska tää pitää sitten kääntää näin. Ja sitten vedetään vähän niin kuin täältä. Näin. Ja sitten tästä taitetaan näistä reunoista tällä tavalla.